Stanley Cupia, mestaruuksia niin IFK:ssa kuin muuallakin, niin kerro vähän tästä tunnelmasta. Tietysti jotain välittyy, mutta miten sen aistii sitten, kun on läsnä näissä tapahtumissa? No kyllähän se niinku, silloin kun pelataan niin playoffseja, niin kyllähän se päivittäinen tekeminen ja se keskittyminen, niin se on sillä tavalla niin kuin, en nyt sanoisi täyspäivä, mutta sanotaan, että se on niin kuin vielä hivenen parempaa ja tiukempaa playoff-sarjoissa. Ja silloin kun joka jätkä nousee vähän taso henkisesti ja fyysisesti, niin kyllä ne pelitkin kovenee tosi paljon. Se on hienoa, vaikka on pitkä kausi takana ja kun playoffit alkaa, niin kyllä sitä uutta virtaa tulee vaan jostain. Että se on kuusi kausi alkaisi ja kyllähän niitä semmoisia pelejä on hieno pelaa, että harva jätkä pääsee pelaamaan mestaruuksista ja niistä pitää pystyä nauttimaan, että oli tulos mikä tahansa. Se, että sä nautit ja pelaat parhaimmillaan ja annat kaikkesi, niin se on aina mahdollisuus menestyä.